No joo, tulokseen pitää olla tyytyväinen, että ja siihen, että viimeinen erä kuitenkin sitten saatiin käännettyä peli, että ei aika väsyneitä olla, vaikka ollaan maanantaina tultu Kölnistä ja keskiviikkona pelattu ja matkustettu, niin se on hyvä merkki. Vaikea oli alku, kiekko katsomua 1-0 ja Turku halli mukaan ja TPS oli paljon liukkaampi ensimmäisessä erässä ja meillä oli tosi vaikeaa, varsinkin meidän kiekollinen peli, että kiekko pomppi ja sitten otettiin jäähyä liikaa, tuomarilinjaan pitää sopeutua. Siitä ei sen enempää, mutta onko siihen helppo sopeutua, en tiedä, mutta tärkeät ylivoimamaalit. 5-3 kun saa, niin silloin pitää tehdä ja sitten 2 ylivoimamaalia, niin se riitti tänään voittoon asti. Hyvä juttu Haatajan, 2 onnistumista puoli vuotta, kun on pelannut viimeksi pelejä, että ne on tärkeitä kuitenkin tuommoiselle jätkälle ja sitten taas tarkki vahva suoritus maalissa. Niin mutta hyvä, 3 pistettä ja upeita kulttuurijuttuja, tämmöiset nummeliinit ja koivut ja muut, niin oli hieno olla tämmöisessä tapahtumassa mukana. Kotijoukkueelta Kai Suikkanen, pisteitä ei tietenkään tullut, varmasti paljon hyvää löytyy tuosta pelistä. No joo, kyllähän meillä eka erä oli erittäin hyvä ja päästiin siitä johdossa tauolle. Mutta kyllä toisessa erässä meillä pikkusen se nöyryys hävisi, innostuttiin pikkusen liikaa ja sitten alkoi tulla Kärppien vastahyökkäyksiä koko ajan meidän maaliin. Saatiin kuitenkin tärkeä maali siihen toisen erän loppuun ja tasoihin, mutta sitten jäähyjä saatiin liikaa tuommoista joukkuetta, tuommoista ylivoimaa vastaan, mitä miehiä tuolla on, niin päästetään 3 maalia alivoimalla. 1 päästettiin tyhjiin, no siinähän sitä alkaa jo 5 olemaankin kohta, mitä menee omiin. Niin itse taas ei pystytty käyttämään heidän jäähyjä, jota tuli alussa heille, niin muuta kuin kerran hyödykseen, niin kyllä ne erikoistilanteet ratkaisi tätä peliä erittäin paljon. Just niin kuin Late tuossa sanoi, niin tiedettiin ennen peliä, että jäähyjä on tullut joka ikisessä pelissä älytön määrä, mitä tähän mennessä oli pelattu tätä sarjaa, ja näytti niitä tulevan sitten tänäänkin aika hurjasti. Mutta niitä sai molemmat, että sen taakse on turha mennä, mutta 3 menistä päästettiin, niin se on huono asia. 5-5 kuitenkin pystyttiin ihan vääntää tasainen taistelu. Niin, tietysti valmentajilla ei ole, etteikö kysymyksiä ehtisi esittää, eli sieltä vaan. Marjamäki, sä aika rohkeasti peruutat noita nuoria ja Aho vastasi tänään huutoon. Ensimmäisen häkkinsä. Joo, tarvii sanoa kyllä, että tuommoisia lahjakkuuksia, kun tulee omasta juniorimyllystä, niin kyllä siinä coachikin on iloinen. Ja sitten se, että se ei ole kyllä niiden vika, että ne on 16- ja 17-vuotiaita, että pelaa kyllä todella hyvin. Ja tuo luistelu, niin kuin molemmilla luistelu voima pelata miesten pelejä. Ja Aho, tietenkin maali, erittäin monipuolinen pelaaja, tulee todella hyvä pelaaja Suomi-kiekolle tuosta. Ja tietenkin Puljujärven nyt kaikki on häntä hehkuttanut, mutta kyllä tämä hieno startti oli Aholta myös. Ja tietenkin se, että kun on äijää pois, niin silloin kun saa paikan, niin silloin pitää käyttää, niin siinä on taas coachilla miettimistä sitten, että miten jatketaan. Miellyttävä puhelma sinänsä. Joo, se on positiivista, se on kyllä näin. Mitä Suikkanen sanoo tunnelmasta ja muutenkin paljon? Loistava tapahtuma, aivan älyttömän hieno. Tietenkin sitä tapahtumaa tällä hetkellä mieti, kun miettii sitä, että ei saanut pisteitä, mutta noin yli 10 000 katsojaa, sarjan avaus. Suurin ennakkosuosikki, mitä tästä maasta löytyy, hallitsevan mestari vastassa, niin eikä siihen nyt enää kakkua voi paremmin rakentaa, ainoa, että se kirsikka jäi saamatta sinne päälle, mutta tapahtuma oli loistava. Selvä, ei siinä mitään. Kiitoksia ja hyvää jatkoa molemmille joukkueille.